Morjesta ja tervetuloa Korsuun. Mä olen Miika. Vuosi 1995 oli Wikipedian mukaan normaali vuosi. Vuonna 1995 tuli jääkiekon maailmanmestaruus Suomeen, Kosken kunta muutti nimensä Hämeenkoskeksi ja Remedy Entertainment perustettiin ja vielä Lassi ja Leevi-sarjakuvan julkaisu loppu. Vuodesta alkaa myöskin kolmas ja viimeinen osa LucasArtsin seikkailupelien tarinassa. Luvun puolen välissä seikkailupelit oli vielä varteutettava genre, mutta varjoja alkoi levittyä taivaalle. Paluu seikkailuihin tapahtui Full Throttlen merkeissä. Tämä hieman Mad Max-henkinen tarina oli melko kaukana Samin ja Maxin sekä Day of the Tentaclen värikkäästä hassuttelusta. Tim Schafer oli esitellyt Lucasin pomoille useita erilaisia peliideoita, muun muassa tuon puoleiseen sijoittuvan Film Noir-seikkailun, mutta tämän kierroksen voitti kuitenkin prätkäengi teema, vaikka alussa Lucasin johto piti aihetta vähän liian ristiriitaisena. Eräs Schaferin tuttava oli Alaskan reissuillaan tutustunut tämmöiseen biker-kulttuuriin ja tämän kertomukset oli tehneet Timiin ison vaikutuksen. Ja heti alkudemosta onkin selvää, että nyt ollaan hieman uusilla urilla. The Gone Jackals -yhtyeen Hard Rock -tunnari erottuu aikaisemmista seikkailupeleistä vähän sellaisella räyhäkkyydellä ja on aivan tarttuva edelleen. Pelin muista musiikeista vastaava Peter McConnell kertoo, että Gone Vultures'in Keith Karloff toi bändissä Demon pelistudiolle prätkällä ja päätös bändin lisäämisestä syntyikin melkein siinä hetkessä, kun kaveri kurvas harrikalla pihaa. Tarina sijoittuu dystoppiseen lähitulevaisuuteen, ei ole kuitenkaan post-apokalyptinen, ja päähenkilönä on prätkäjengi The Polecatsin johtaja Ben. Koska pelin tarina on lähtöisin Tim Schaferin kynästä, huumoria ei oltu unohdettu, mutta tällä kertaa lähestymistapa on selkeästi vakavampi. Dave Grossmankin oli mukana kuvioissa, mutta hänen roolinsa oli tällä kertaa vähän pienempi, ja peli on Lucasin ensimmäinen pelkästään CD-rompulla julkaistu seikkailu. Mukana oli tuotu Hollywood-näyttelijöitä, niin nimekkäimpänä itse Luke Skywalker eli Mark Hamill. Jo ikääntyvää skummia tukemaan oli luotu ohjelmoja Vince Lee johdolla tämmönen videomoottori nimeltä Insane, joka oli tarkoitettu korkealaatusten esirenderöityjen videoiden yhdistämiseen peliin, johon skum sellaisenaan ei taipunut. Itse pelin käyttöliittymä on jälleen vähän suoraviivaisempi. Komentoja on enää käsi, silmä ja suu, eikä harvoja Benin mukana kulkevia esineitä pystynyt esimerkiksi enää yhdistelemään lainkaan. Ruudulla olevat vaikutettavat kohteet vielä korostuu punaisella, jotta se kokemus olisi mahdollisimman suoraviivainen ja virtaviivainen. Pelin tarina oli hieman Loomin tyyliin tiukka kokonaisuus, joka herätti aikanaan vähän närää, mutta toisaalta peli kantoi tämän vähän lyhyemmän kestonsa aika hyvin. Rajatapauksena nämä toimintakohtaukset ehkä. Skummia ei oltu kehitetty romurallia tai prätkätappeluita varten, mutta pääanimaattori Larry Ahernin mukaan nämä rajoitukset synnytti semmoisen luovuuden, jolla ne rajoitukset sitten selätettiin pääasiassa. Pelillähän on todella tiukka fanikanta edelleen, mutta valitettavasti Benin ääni näyttelijän kuoleman ja Tim Schaferin Lucasilta lähdön myötä jatkoa ei koskaan seurannut, vaikka jatko-osa ehti tosiaan työn alla hetken olla. Tauko ilmeisesti kannatti, sillä Full Throttle myi Lucasin mukaan 1 000 000 kappaletta, kova lukema, joka näytti, että nyt kilpailu Sierran kanssa oli myyneissäkin tasaväkisempää. LucasArtsin käsittämätön taiteellinen hittiputki oli kestänyt jo lähes 10 vuotta. Siis oikeesti Maniac Mansionista eteenpäin seassa ei ole käytännössä yhtään huonoa peliä, mutta erinomaisia sitäkin enemmän. Esittävien taiteiden maailmassa ei taida olla montaa vastaavaa esimerkkiä ylipäätänsä, ehkä Quentin Tarantinon tuotanto. Ja Tarantinosta puheen ollen miehen nimi on mainittu ainakin muutaman leffan kannessa, jolla ei todellisuudessa ole juuri mitään tekemistä itse tämän legendaarisen ohjaajan kanssa. Ja ei muuten ole The Diginkään, mutta Full Throttlen kanssa samana vuonna ilmestynyt skifi-seikkailupeli kantoi niin ikään kannessaan uljaita ja uhmakkaita sanoja. Tässä onkin jonkun verran totuutta mukana. 1980-luvun lopulla Spielberg viihtyi ja vietti aikaa Skywalker Ranchilla, Lucasfilm Gamesin pelistudioilla, miltei enemmän kuin itse isäntä Lucas. Ja näihin aikoihin Spielberg myös tuotti televisioon Amazing Stories-nimistä TV-sarjaa, johon oli visioinut käsikirjoituksen astronauteista, jotka haaksirikkoutuu vieraalle planeetalle ja
joutuvat sitten lopulta napit vastakkain toistensakin kanssa. Projektia jumpattiin ensin televisioon ja hetken harkittiin jopa pitkää elokuvaa, mutta lopulta liian kalliiksi tuomittu idea toimitettiin vuonna 1989 George Lucasin kautta Noel Falsteinille ja Dave Grossmanille pelinä toteutettavaksi. Ensimmäisessä luonnoksessa mukana oli tämmöisiä roolipelimäisiä elementtejä, kuten ruoan ja juoman säännöstely, mutta projekti hylättiin lopulta vähin äänin, sillä kolmen pelin samanaikainen kehittäminen todettiin vähän liian raskaaksi. Spielbergin ja Lucasin liitto oli kuitenkin vahva, ja projekti aloitettiin hieman myöhemmin uudestaan Loomin kehittäjän Brian Moriartyn johdolla. Mutta kuten aikaisemmassa videossa totesinkin, niin Moriarty ei enää pelejä valmiiksi johtanut ja tämäkin projekti nyykähti ennen kuin kunnolla ehti alkaakaan. The Dixies oli melkoista härväämistä ja sähläämistä, joka on yleensä konsepti flopeille ja katastrofeille, mutta tässä tapauksessa kärsivällisyys kannatti tavalla. Hal Barwood pyöritteli hetken tätä projektia, kunnes lopulta kehityksen johtoon nimettiin Sean Clark, joka oli toiminut Samissa ja Maxissa yhtenä projektipäällikkönä. Clark lisäili ja vähensi elementtejä tästä Moriartyn versiosta ja laati sitten lopullisen suunnitelman, ja tämä versio sitten lopulta näkikin päivänvalo. 90-luvun jälkipuoliskolla asteroidien osuminen maahan oli hetken aikaa suosittu leffojen aihe, ja se on myös The Digin lähtökohta. Maapalloa uhkaa asteroidi nimeltä Attila, jonka törmäyksen estämään kasataan tänne kolmen astronautin tiimi, joka lähtee estämään katastrofia. Perillä paljastuu, että asteroidi on muutakin kuin, no, iso kivi. Pääroolin oli saatu hankittua Hollywoodista Terminator 1000, eli näyttelijä Robert Patrick, ja vaikka iso nimi olikin, niin varsinaisesti monipuolisin tietämäni näyttelijä ei kuitenkaan Robert ole. Ääninäyttely sai vaihtelevan vastaanoton, mutta musiikit sen sijaan käytännössä jakamatonta ihailua. Peli oli iso julkaisu, mutta vastaanotto ei ollut enää lähes liikuttavan yksimielisen positiivinen, kuten näiden useimpien edeltäjensä suhteen. Käyttöliittymä oli viety vähän jälleen suoraviivaisempaan suuntaan, ja kaikuja Loomista pystyi kuulemaan, kun käytössä ei ollut kuin kohteiden käytännössä niin kuin klikkaus ilman mitään sen kummemmin valittavaa toimintoa. Myöskin pelin suhtautuminen itsensä vakavasti toi mieleen tämän Moriartyn Loomin. Kyseessä oli draama eikä komedia. Ja vaikka Spielberg ei varsinaisesti aktiivisesti kehitykseen niin kuin osallistunutkaan muuta kuin tämmöisten konseptipalaveria ja pelitestaajan ominaisuudessa, niin sen nimi kuitenkin oli siinä kannessa, joten paine oli päällä. Isokkoja nimiä genressään oli myöskin skifikirjailija Orson Scott Card, joka myöskin oli mukana pelin käsikirjoitustiimissä. Kun peli lopulta saatiin näiden tuskallisten vaiheiden jälkeen julkaistua vuosien säätämisen jälkeen, kova työ palkittiin. Lucasin nettisivujen mukaan The Dig olisi LucasArtsin eniten myynyt seikkailupeli, kuten samana vuonna ilmestynyt Full Throttlekin ehti hetken aikaa olla. Joka tapauksessa pelin kustannukset veny kuitenkin niin isoksi vuosien mittaan, että eri lähteet on hieman ristiriidassa, että oliko se peli lopulta tappiollinen vai ei. Pelissä on kiehtova unenomainen tunnelma, ja Sean Clark kertoi, että jopa fiilis oli jossain vaiheessa jopa hieman psykedeellinen, kun kehitysvaiheessa käytettiin aikaisempien pelien valmiita hahmoja ikään kuin sijaisena ennen kuin nämä lopulliset grafiikat saatiin piirrettyä. Oli varmaan aika hulvatonta katsoa, kun Day of the Tentaclen Bernard käveli siellä keskellä avaruusdraamaa. Vaikka The Dig ei välttämättä nyt sitten nousisi ihan täysin näiden edeltäjien tasolle vertailussa, Lucas paini edelleen Sierran kanssa raskassa sarjassa käytännössä kahdestaan. Vuonna 1996 ainoana edes etäisesti seikkailupeliä muistuttavana teoksena Lucasilta julkaistiin Indiana Jones Desktop Adventures, mutta se oli ihan rapaa, siis ihan täyttä saastaa. Mä puhun siitä nyt ihan vähän, mutta vaan tosi vähän. Peli lupailee siis miljardeja erilaisia seikkailuja, joka onkin teknisesti totta, ja siellä saattaa olla kaksi tai yksi hyvää joukossa. Ja se on semmonen niinku ohjelmistolelu tai wannabe-peli, että en mä oikein ymmärrä ollenkaan, että miksi en käytettiin aikaa yhtään. Enkä muuten käytä minäkään enää yhtään.
Ron Gilbertin lempilapsukaiset Monkey Islandit oli julkaistu peräkkäisenä vuosina 90 ja 91. Mutta mikä se Apinasaaren salaisuus onkaan? Siitä on muutamia eri näkemyksiä, mutta äärimmäisen totuuden tietää vain Ron Gilbert, jos hänkään. Fanit oli toivoneet jatkoa Apinasaarelle, mutta ilmeisimmät ehdotukset suunnittelijoiksi ei ole enää käytettävissä. Tim Schaferilla oli nimittäin kädet täynnä muiden projektien kanssa, ja Dave Grossman puolestaan oli siirtynyt kokonaan pois LucasArtsin palveluksesta. Lopulta kolmannen osan kehitys nosti pääkallolipun salkoon ruorissaan Larry Ahern ja Jonathan Ackley. Ahern oli toiminut LucasArtsilla pääanimaattorina useissa firman huipputuotoksissa, ja Jonathan Ackley oli Tim Schaferin ja Dave Grossmanin oppilaita, jotka puolestaan aikanaan oli kouluttanut itse maestro Ron Gilbert. Projekti vaikutti siis olevan niin hyvissä käsissä kuin mahdollista. Ja jo alkudemoa katsellessa voi nopeasti tehdä päätelmän, että tuotantoarvot ovat niin sanotusti jiirissä. Kaukana takana oli nyrkkipajameiningillä tehdyt ensimmäiset seikkailupelit, vaikka tosiasiassa niistähän ei ollut kulunut vielä hädin tuskin 10 vuottakaan. Pelissä saatiin lopullisesti yhdistettyä Scum ja Insane tämmöiseksi saumattomaksi kokonaisuudeksi, ja teknisesti kyseessä onkin mun mielestä jonkinlainen seikkailupelien huippuhetki. Pelin grafiikka oli toteutettu yllättävää kyllä alusta asti digitaalisesti, ainoastaan nämä liikkuvat hahmot oli tuotettu käsin piirtämällä, jotta saadaan tämmöinen niin kuin animaatioelokuvamainen tunnelma. Pelin ja etenkin Guybrushin ulkoasu oli muutettu aika radikaalisti verrattuna ykköseen ja kakkoseen. Se oli luonteva ratkaisu, koska tämä SVGA-standardi mahdollisti huomattavasti tarkempaa ja värikkäämpää grafiikkaa, eikä tuo aiempi Guybrush mielestäni mitenkään erityisen omaperäisen näköinen hahmo ollut. Ja jos peli oli käsittämättömän miellyttävä graafisesti, myös äänipuoli on ensiluokkaista. Musiikit oli toteutettu oikeilla instrumenteilla orkesterin kanssa, jonka vuoksi ihan yhtä monipuoliseen tällaiseen reaaliaikaiseen vaihteluun kuin midipohjaisessa Monkey Island 2. ei päästy, mutta musat on toisaalta aivan uskomattoman korvaystävällisiä ollakseen pelimusiikkia vuodelta 97 tai ylipäänsä. Ääninäyttelystä voisi oikeastaan sanoa täsmälleen samat sanat. Pelissä on jopa todella tiukka interaktiivinen musikaalinumero keskivaiheella. Ja varsinkin tämä Guybrushin ääninäyttelijä Dominic Armato vetää nappisuorituksen muita päähahmoja yhtään vähättelemättä. Dominic oli muuten kavereilleen sanonut vähän ennen kuin Monkey 3 lähti esituotantoon, että jos Guybrushin rooliin tarvittaisiin ääninäyttelijää, niin hänhän olisi siihen rooliin aivan nappivalinta. Fanitus koitui onneksi, sillä toinenkin näyttelijä oli sitten ihan viimeiseen asti ehdolla rooliin. Lähdemateriaalin tuntemus kallisti vaakakupin Mr. Armatoon. No, koska edellisestä osasta oli kulunut jo useampi vuosi, ja kakkosen lopputilanne oli hieman huonosti tällaiseen merirosvopelin aloitukseen sopiva, niin tekijätiimi päättyi tekemään eräänlaisen rebootauksen, joka samaan aikaan oli sitten niin kuin kuitenkin jatkoa tälle edelliselle osille, mutta seisoo ihan tiukasti omilla jaloillaan. Osalle Monkey Island ilman Gilbertia, Schaferia tai Grossmania ei ole Monkey Island ensinkään, mutta siihen minä sanoisin itse, että oma on tappionsa. Monen mielestä kyseessä on jopa ehkä paras Monkey Island. Pelin alussa nähdään tänne melko näyttävä alkudemo, jossa Guybrush sattuu keskelle tästä eeppistä laivataistelua Elaine ja LeChuckin välillä. Kärhämän jälkeen sankarimme kohoavat voittajina ja juhlan kunniaksi Guybrush kosasee Elainea. Tämä suostuu, mutta Guybrush menee rengastamaan mielitiettynsä tämmöisellä merirosvokirouksella olevalla sormuksella, joka muuttaa Elainen kultapatsaaksi ja tarttisi tehdä jotain. Tästä asetelmasta alkaa seikkailu, jossa vihollisena on jälleen inha epäkuollut LeChuck, tällä kertaa demonimuodossa. Tuttuina elementteinä peliin tuotiin kaksi vaikeustasoa ja ykkösen nämä sanalliset miekkataistelut, joskin tällä kertaa ne herjojen piti sitten rimmata. Pelin loppupuolella budjetti alkoi tulla jo vähän vastaan ja loppuosa jäi jälleen vähän lapsipuolen asemaan. Iso osa juonesta käydään läpi LeChuckin ja Guybrushin välisenä keskusteluna. No, Jonathan ja Larry oli tarkkoja budjetista, joskin ensin mainittu pohti jälkikäteen, että todennäköisesti rahoitusta sinne loppuun olisi saanutkin, mutta kun olivat ensikertalaisia, niin eivät tohtineet sitten luottaa, että rahahanat vielä aukeisi. Peli myi ihan kohtuullisesti, ei ihan yhtä hyvin kuin esimerkiksi Full Throttle, varsinkin Eurooppa osteli jälleen peliä ahnaasti.
kiitos Saksa. Monkey Island 1 ja 2 on keskenään monella tavalla lähes kaksoset. Kolmonen on vähän tämmöinen niin kuin kehittynyt versio, ja uskallan väittää, että se on teknisesti parhaiten aikaa kestänyt seikkailupeli 90-luvulta. Onko se parempi, se on eri asia. Mutta toista yhtä kovilla tuotantoarvoilla varustettu 2D-seikkailla tuskin enää koskaan tullaan näkemään. Ikää kyllä samalla tavalla kuin ensimmäinen Monkey Island ikään kuin aloitti tämän seikkailupelien kultakauden, kolmasosa Lucasin viimeisenä skumpelinä symboloi illan tuloa genren kunnian päiville. Laskevan auringon valoa riitti vielä kuitenkin hetken verran. Full Throttlen jälkeen Tim Schaferille ehdotettiin Lucasin markkinointipuolelta luonnollisesti ensimmäisenä jatko-osan tekemistä, sillä Full Throttle oli ollut ilmestyessään Lucasin suurin menestys siihen asti. Schafer oli jo kuitenkin tässä vaiheessa päättänyt, että seuraava projekti olisi jotain aivan muuta. Idea olikin alun perin kaupiteltu rinnakkain jo Full Throttlen kanssa, mutta aika ei ollut silloin vielä ollut kypsä. Tim Schafer oli tutustunut muun muassa collegeissa meksikolaiseen kuolleiden päivään Dia de los Muertosiin, jota vietetään vuosittain edesmenneiden muistoksi karnevaalimeiningeissä. Idea sen hyödyntämiseen jossain pelissä oli pyörinyt Timin mielessä jo tovin, mutta jotain siitä vielä puuttu. Tilanne muuttui niin kuin viikatteen iskusta, kun Schafer vieraili eräällä Film Noir-festareilla. Noir. Äkkiseltään Humphrey Bogart ja Raymond Chandler -dekkareiden sekä meksikolais-atsteekkisen tuonpuoleiskulttuurin yhdistäminen seikkailupeliin ei tunnu välttämättä erityisen loogiselta valinnalta, mutta juuri niin Tim Schafer kuitenkin päätti tehdä. Idean myyntitilaisuudessa Hal Barwood kuitenkin totesi, että muuten hyvä, mutta nimiehdotus Deeds of the Dead pitää muuttaa, koska Dead tai Death -nimessä tietäisi huonoa tuuria. Varovasti veikkaan, että Barwoodilla saattoi olla pientä haisua siitä, että mihin suuntaan tämä seikkailupelien kehitys oli vääjäämättä kulkemassa. Muita ehdotuksia pelin nimeksi oli esimerkiksi The Long Siesta ja Dirt Nap, ennen kuin Grim Fandango sitten valittiin. Ja mikä peli siitä tulikaan? Samoin kuin Sierra, uudella King's Questillä myös Lucasilla vaihdettiin Spritet Polygoneihin. Toisin kuin Sierralla, pysyttiin kuitenkin puhdasverisessä seikkailussa. Tim Schafer ei ollut tästä graafisesta kehityksestä erityisen hyvillään, mutta eräs toisen kehittäjän tekemä toimintaseikkailu Bioforge, tietäjät tietää, oli dramaattisine kameran liikkeineen osaltaan saanut miehen lämpenemään tälle uudelle ulkoasutyylille. Ajat oli muuttumassa, 3D:n aika oli alkanut, eikä sitä vastaan voinut taistella oikeastaan missään. Aikalaisinsa verrattuna Grim Fandango on kuitenkin graafisesti kestänyt yllättävän hyvin. Grim Fandangossa uusiksi meni lähes kaikki teknisellä puolella. Ensimmäistä kertaa sitten Labyrinthin pelimoottorina ei ollut Scum, vaan räiskintäpeli Jedi Knightin moottorista muunneltu Grime, eli Grim E. Hiiriohjaus vaihdettiin näppikseen ja päähenkilö Manuel Manicala Vera ohjailtiin nuolinäppäimillä. Vuorovaikutettavat kohteet korostu ruudulla siten, että niiden läheisyydessä Mani omatoimisesti katsoi niiden suuntaan. Pelissä kuolleiden maahan siirtymisen jälkeen kullakin sielulla on edessään 4-vuotinen matka levon maahan, jonka taittamiseen voi saada apuja hyvillä teoilla elämässä. Vain äärimmäisen hyveellisillä on oikeus junalippuun, jolla matka sujuu melkein silmänräpäyksessä. Ja osalle matka alamaailman läpi jalan on liian pitkä ja raskas, ja nämä jäävät sinne asumaan ja työskentelemään. Ja osa joutuu ihan työllä hyvittämään elämänsä aikaisia tekoja. Esimerkiksi päähenkilö Manny on ammatiltaan viikatemies, jonka tehtävänä on tuoda sielut pois elävien maasta ja lähettää matkalle kohti lepoa. Miksi Manny on hommaan joutunut sekä kuka näin on päättänyt, jätetään pääasiassa mielikuvituksen ja vihjailuiden varaan. Viikatemiehen ammatti on enemmän matkatoimiston virka, mutta Manny tuntuu saavan lähinnä vähemmän hyveellisiä vainajia, eikä miehen velka näin ollen lyhene lainkaan. Mäni onnistuu lopulta nappaamaan huippuasiakkaan Mercedes Meshen, jonka pitäisi olla selviö junalipusaajaksi, mutta tietokoneen mukaan tämä joutuu kävelemään. Mäni alkaa selvittelemään syytä ja alkaa paljastua salaliitto. Pelin tarina jakaantuu 4 vuoden ajalle 4 lukuun. Tapahtuma-aika on joka luvussa kuolleiden päivä,
jolloin suuri osa Tuonelan asukkaista on vierailemassa omaistensa luona elävien maassa, joten väkeä ei ole niin paljon. Peli julkaistiin lopulta viikko ennen kuolleiden päivää 1998, joskin Tim Schaferin mukaan 3 vuoden kehitysaika olisi kaivannut vielä vuoden tai pari, jotta lopulliseen visioon olisi päästy. Grim Fandangoa pidetään laajalti yhtenä LucasArtsin suurimmista teoksista. Pelin tunnelma, musiikki, juoni ja ääninäyttely ovatkin ensiluokkaisia. Huvittavaa on, että viimeisten seikkailupelinsä kanssa Lucas siirtyy käyttämään näppäimistöpohjaista ohjausta, ihan niin kuin kilpailija Sierra ensimmäisissä seikkailupeleissä aikanaan. Osa pelin putsleista jakoi vähän mielipiteensä niiden logiikan ollessa hieman kyseenalaista, mutta tästä huolimatta esimerkiksi suosittu pelisivusto GameSpot valitsi Grim Fandangon vuoden peliksi 98, joka ei ole mikään ihan pikkujuttu seikkailupeliltä, ottaen huomioon, että peli ilmestyi samana vuonna kuin esimerkiksi räiskintäpeliklassikko Half-Life. Grim Fandango myi juuri ja juuri riittävästi päästäkseen plussan puolelle, jääden 500 000 kappaleen myynnillään puoleen siitä, mitä Full Throttle kaupoista liikkui. LucasArtsin tarina kiertää tässä vaiheessa täyden kehän ja palaa lopulta sinne Star Warsiin. Ron Gilbertin toteamus, että jos Lucasilla olisi alussa ollut Star Wars, muita pelejä olisi tuskin tehty, niin se kävi lopulta toteen. Joskin siis vuosia myöhemmin. Uusi Star Wars leffa-trilogia kärjessään The Phantom Menace oli julkistettu ja työn alla. Oheistuotteena alettiin tehdä pelejä ja niitä tehtiinkin samaan aikaan lukuisia. Suunta oli muutenkin toiminnallisempaan suuntaan, joka vaikutti osaltaan siihen, että suurin osa seikkailupeliin erikoistuneista tekijöistä alkoi siirtyä toisille laitumille LucasArtsilta. Tim Schafer sanoi haastattelussa tunteneensa loppuaikoina Lucasilla itsensä kaveriksi, joka hengailee college-opiskelijoiden kanssa, kun itse on jo aikoja sitten valmistunut. Vähän niin kuin Matthew McConaughey Surutta sekaisin eli Dazed and Confused-leffassa. Hieman Grim Fandangon jälkeen Tim Schafer seurasikin kollegoitaan Lucasin tuonpuoleiseen maahan ja lähti perustamaan omaa firmaansa Double Finea. Grim Fandango ja The Curse of Monkey Island ovat monella tavalla seikkailupeligenren huippuhetkiä. Näitä pelejä katsoessa ja etenkin pelatessa tuntuu siltä, että kyseinen genre olisi lopulta niin sanotusti kasvanut aikuiseksi ja tullut sellaiseksi, mistä oli aikaisemmin voitu oikeastaan vaan haaveilla, vaikka ei ne toki virheettömiä pelejä olleetkaan. Tähän nähden onkin aika surullista, että ne oli seikkailupelien eräänlainen joutsenlaulu. Miksi seikkailupelit lopulta katosivat huipulta, ei kokonaan, mutta huipulta, onkin vähän monimutkaisempi asia ja toisen videon aihe. Sitä ennen palataan vielä kerran Apinasaarelle. LucasArts päätti ottaa varman päälle ja palata jälleen Monkey Islandien pariin. Varsinkin Euroopassa seikkailupelit myi nimittäin edelleen ihan kohtuullisesti. Projektin johtoon valittiin Sean Clark ja Michael Stemmle, jotka olivat samaan aikaan parhaat ja käytännössä ainoat vaihtoehdot, sillä suurin osa Lucasin niin sanotusta isoista nimistä oli jo jatkanut matkaansa. Clark ja Stemmle olivat olleet Sam & Maxin suunnitteluvastaavat Steve Purcellin ja Colette Michaudin kanssa ja mukana käytännössä kaikissa Lucasin isoissa peleissä, joten valinta oli varmaankin aika selkeä. Ja sanomattakin selkeää on myös se, että paluuta käsin tehtyihin 2D-taiteisiin ei enää ollut. Peli siirtyi käyttämään Grime tai Grim E-moottoria ja grafiikat siirtyi 3D:hen. Peli oli melkein niin sanotusti rakkauskirje edeltäjilleen, sisäpiirin vitsejä ja tuttuja hahmoja vilisee jatkuvasti, kun Guybrushin ja Elainin matka vie takaisin ykkösosasta tutulle Melee-saarelle. Melkein kaikki ääninäyttelijät palasivat ja silmät kiinni peli onkin erittäin miellyttävä kokemus. Nimittäin siinä missä Grim Fandango on edelleen ihan kohtuullisen näköinen tyylinsä takia, niin Monkey Island 4 on mielestäni erityisen hyvä esimerkki oman aikansa siirtymäkauden peleistä. Näyttäen mun mielestä lähinnä pikkubudjetin telkkarianimaatiolta. Ja tämä ihan allekirjoittaneen silmin peli ei aikanaan jaksanut kiinnostaa demoa pidemmälle. Seikkailupelifanit, jotka pelissä olivat isona kohderyhmänä, oli pelille siis aika ankaria. On ehkä epäreilua kuvata peliä erilaisena Frankensteinin hirviönä, vaikka hirviöhän oli muuten se itse tohtori. Mutta se oli paras vertaus, mitä itselle tulee mieleen.
Huumori on paikoin ihan ääneen naurettavaakin. Tuttuja hahmoja ja viittauksia löytyy, mutta jollain lailla sielu puuttuu. Arvostelumenestys ja myyntilukemat oli kuitenkin aikanaan ihan kohtuullisia. Ajat oli sikälikin muuttunut, että pelin mukana tuli kevyt läpipeluohje niin kuin ihan standardina, eräänlainen ohennettu versio varsinaisesta erikseen myytävästä läpipelukirjasta. Pelissä selviää myös todellinen Apinasaaren salaisuus johonkin Jätettäköön pelaajan varaan, onko se Ron Gilbertin alkuperäinen visio ollut tämä. Tim Schafer on todennut haastattelussa, että Apinasaari on kulkenut niin monen kehittäjän käsien kautta, että se kuuluu nyt jo faneille, enemmän kuin kenellekään muulle. Jatkoa seurasi aikanaan, kun Tales of Monkey Island tuli usein mainitun Telltale-firman kautta ulos LucasArtsilta lisensoituna. Tällä kertaa mukana oli ideoimassa myös Ron Gilbert, mutta se on taas toisen video JNE. Monkey Island 4:n jälkeen LucasArtsin Wikipedia onkin melko yksitoikkoista luettavaa. Seuraavat 14 julkaistua peliä kantoi etuliitettä Star Wars ja nämä julkaistiin 2 vuoden kuluessa. Ja vertailun vuoksi Lucas julkaisi historiansa aikana suunnilleen yhtä monta seikkailupeliä. Sierra oli mennyt multiin vuotta aikaisemmin. LucasArts ei enää valmistanut uusia point and click -seikkailupelejä ja niiden aika valokeilassa oli väistynyt, ainakin toistaiseksi. Disney osti Lucasin Imperiumin 2012 $4 miljardilla taalalla, niin kuin ne tuntuvat kaiken muunkin ostavan, ja huhtikuun 3. päivä 2013 LucasArtsin tarina pelin kehittäjänä päättyi. Kolmeosaisenakin tästä videosta tuli melko pitkä, vaikka pelien kohdalla tehtiin vain pikainen vilkaisu. Käytännössä kaikki pelit Lucasin katalogista ansaitsis oman videonsa kukin. 2000-luvulle siirryttiin, maailma ei loppunut ja pelien kehitys jatkuu. Sam & Max sekä Full Throttle oli saamassa jatkoa, mutta molemmat peruttiin kesken leikin. India tuli lisää, mutta ne oli enemmänkin tällaisia Tomb Raider-henkisiä toimintaseikkailuita ja Lucasin yksittäiset kehittäjät, kuten Gilbert, Schafer ja muut, jatko pelin kehitystä. Itse väittäisin, että hieman paremmalla menestyksellä kuin Sierran vanhat pelikurut omilla tahoillaan. LucasArts ja Sierra olivat rakkaat kilpakumppanit noin 15 vuotta seikkailupelirintamalla. Molemmat tuuppas peliteollisuutta eteenpäin ja jätti siihen oman jälkensä ja oikeastaan muovasivat koko genre. Joku voisi sanoa, että Sierra keksi graafisen seikkailupelin ja Lucas hio sen täydellisyyteen, mutta se on toki aika raju kärjistys, paljon muitakin tekijöitä oli. Vähän niin kuin Pepsissä ja Kokiksessa, ulkopuolelle molemmat on mustia limonaadeja, mutta useimmilla on selkeä mielipide kumpi on parempaa, mutta useimmat myöskin nauttii tilanteen tulle molemmista. Lucasilla oli suhteessa huomattavasti vähemmän seikkailupelejä kuin Sierralla, mutta kun ne laittaa rinta rinnan, voi ne nopeasti todeta, että kuinka monta hyvää sieltä molempien listoilta löytyy. Tämäkin on tietty mielipideasia. Lapsuutensa seikkailupeliensä kanssa viettäneet kasvavat aikuiseksi ja eräänlainen nostalgia-aalto koettiin, kun Telltale alkoi kehittää jatkoa vanhoihin sarjoihin niin kuin uusiakin franchiseja. Niistä ehkä myöhemmin lisää. Mutta nyt hellät kiitokset LucasArtsin kehittäjille huikeista lapsuuden ja nuoruuden hetkistä, innovaatioista ja ikimuistoisista peleistä ennen kaikkea. Ja sinulle kiitos katsomisesta. Tipauta kommentteihin kokemuksia tämän videon peleistä ja muustakin, mitä tulee mieleen. Viime videossa kysyin lempiruokaa, niin kysytään nyt tällä kertaa lempijuomaa. Jostain syystä. Joka tapauksessa kiitos, kun katsoit ja palataan asiaan. Heippi! Thank you.